Joo, kiitos vaan ja kiitos kutsusta tulla puhumaan. Eli tosiaan väitöskirjatutkimusta teen tässä nyt ihan loppusuoralla. Toivottavasti saisin ensi keväänä väiteltyä tämän asian tiimoilta. Eli nimenomaan pienten lasten vanhempien näkökulma on se mun näkökulma, mitä olen tutkinut ja mistä nyt erityisesti tänään puhun. Ja avaan teille tässä nyt ihan lyhyesti tätä mun tutkimusta, että mitä mä olen tutkinut ja millaisesta näkökulmasta ja millaisella aineistolla. Ja yritin sitten vähän ehkä, en nyt niin kokonaan tota mun analyysiä ja tuloksia sinänsä tässä käy läpi lyhyessä ajassa, mutta yritin poimia lähinnä vastauksia siihen kysymykseen, mikä siinä oli pääotsikkona. Eli mikä toimii ja mikä ei toimi, niin vähän tästä oman aineiston näkökulmasta ehkä yritin jotain asioita siihen liittyen nostaa esiin. Eli tosiaan tämmöinen hyvin yksinkertainen pallokuva kuvaamaan sitä, että mitä kaikkea voi tapahtua lapsen ja perheen ympärillä, minkälaiseen prosessiin lapsi ja perhe tulee, jos epäillään lapseen kohdistuvaa väkivaltarikosta. Eli siinä sitten aina, kun lähtee se poliisitutkinta, niin poliisi siinä johtaa sitä esitutkintaa, niin kuin varmasti kohta kuulette siitä tarkemmin lisää, ja siinä tulee sitten omat toimijansa sitten liittyen siihen nimenomaan siihen rikostutkintaprosessiin. Mutta sitten muistutuksena se kaikille muillekin toimijoille, että siellä sitten on, mitä tapahtuu, ei tuli takaisin, niin lastensuojelulla on sitten kuitenkin ne omat vastuunsa ja velvollisuutensa siinä selvittää sitä lastensuojelun tarvetta ja mahdollisesti sitten tehdä toimenpiteitä, tarjota tukea, apua, palveluita, jos tilanne siltä näyttää. Niin tämä oli ehkä se lähtökohta, mistä lähdin tätä koko tutkimusta suunnittelemaan. Eli kun meillä on koko ajan oikeastaan, ajattelen, että madaltunut se ilmoitusvelvollisuus ja tutkintakynnys, ja sitten nyt tietysti käytännössä näkee monenlaisia ratkaisuja sit siitä, että mitkä kaikki on sitten rikostutkinnalla selvitettäviä asioita, mutta se ilmoitusvelvollisuus madaltui siinä yhdessä kohtaa aika reippaastikin, ja sitten rupesi näyttämään siltä, että oikeastaan aika lailla hyvin monet esimerkiksi kuritusväkivaltatyyppiset tilanteet tulee myös poliisitutkinnalla selvitettäväksi, niin sitten mä rupesin itse sieltä, mulla on siis tuolla Tampereella taisin lasten oikeuspsykiatrian yksikössä myös sosiaalityöntekijän toimi, niin silloin ryhdin sitä sitten vähän pohtimaan, että miltähän tämä mahtaa näyttää sieltä perheen näkökulmasta tällainen aika massiivinenkin viranomaispuuttuminen sitten hyvin erityyppisiin tilanteisiin, että voidaan puhua hyvinkin vakavista rikosasioista, lapsiin kohdistuvista, mutta sitten toisaalta voidaan puhua aika lievistäkin, jos katsotaan ihan sitä rikostutkinnallista asiaa, niin kuitenkin periaatteessa aika tämmöinen samantyyppinen prosessi siitä sitten käynnistyy. Niin sitä lähdin sitten miettimään ja siitä sitten tutkimusotetta sitten rakensin. Eli tätä mä oon nyt sitten muutaman viime vuoden tehnyt. Eli tosiaan se ilmiö, mitä lähdin tutkimaan, on tämmöinen lapseen kohdistuvan väkivaltaepäilyn rikostutkinnallinen selvittäminen. Ja mä oon nyt sitten kysynyt tässä mun tutkimuksessa sitä, että millaisia kokemuksia vanhemmilla on näistä kaikista moniammatillisista ja monialaisista viranomaisprosesseista, mitä tähän selvittämiseen liittyy. Ja niistä nyt tässä ehkä enemmän puhun vielä teille tässä esityksessä. Ja sitten muita tutkimuskysymyksiä on sit se, että millaisia kenties myös tämmöisiä tahattomia seurauksia tämmöisellä rikostutkinnallisella selvittämisprosessilla sit voi olla sinne niinku perhe- ja läheissuhteisiin ja toisaalta ihan näihin vanhempiin henkilöinä ihan sellaisenaan niin heidän elämäänsä. Ja mä oon kerännyt itse tämmöisen pienen laadullisen haastatteluaineiston. Mulla on 15 semmoista hyvin avoimella narratiivisella otteella toteutettua haastattelua. Tämä on valtakunnallinen aineisto, eli mulla on kaikkien yliopistosairaaloiden näiden oikkariyksiköiden kautta on mennyt sitä mun tutkimustiedotetta, ja kaikkien niiden kautta mulla on sitten näitä haastatteluja, että sillä tavalla en tietenkään tämmöistä aineistoa lähde yleistämään, enkä varsinkaan erittele, että mistä yksiköstä sitten mikäkin kokemus kertoo, mutta sillä tavalla, että laajalla skaalalla niitä sitten tuli, että sillä tavalla semmoinen aika laaja se aineisto on siitä näkökulmasta katsottuna. Ja jotain ajattelin vielä sanoa tuosta aineistosta. Niin, ne on hyvin myös niin kuin monitahoisia ne epäilyt, eli siellä on just semmoisesta lievästä
lievästä pahoinpitelyepäilystä, sitten ihan törkeäseen lapsen seksuaaliseen hyväksikäyttöön ne epäilyt, mistä nämä vanhemmat kertoo sitä prosessia. Eli sillä tavalla se koko kirjo tuli myös siinä näkyviin, että minkälaisia prosesseja siinä sitten missäkin kohtaa tapahtuu. No, mä oon sitten tehnyt tämmöistä temaattista sisällön analyysiä ihan ja nyt tämä tutkimuskysymys näistä kokemuksista viranomaistoiminnasta, niin mä oon löytänyt sieltä vähän kahtalaisia, eli toisaalta semmoisia vuorovaikutustekijöitä ja sitten semmoisia järjestelmän toimintaan liittyviä tekijöitä. Ja vuorovaikutustekijöinä on kohtelu, vanhemmat kertoo erilaisista kohtelun kokemuksistaan ja sitten toisaalta siitä, että miten he on, kuinka osallisia he on olleet prosessissa, onko he saaneet ääntään kuuluviin. No niin, joo, hyvä. Eli tosiaan järjestelmätekijöitä on aikaan liittyviä, kokemuksia on monenlaisia, eli prosessit on hyvin eri kestoisia. Ja sitten erilaisista käytännöistä myös kerrotaan monenlaista, ja sitten ihan työntekijöiden ammattitaidosta tulee kuvauksia. Muutama tämmöinen poiminta, ihan yleisiä havaintoja sinun aineiston sisällä, eli tämä kertoo semmoisesta tietynlaisesta näkökulmasta, eli kaikki nämä haastateltavat vanhemmat kertoo tilanteissa, joissa se epäily on kohdistunut lapseen ja epäilty on joku läheinen tuttu. Se voi olla toinen tai molemmat vanhemmista, sisarus tai joku muu sukulainen tai muu lapselle tuttu henkilö. Ei ole semmoisia tilanteita, että olisi jotenkin täysin ventovieras se epäilty näissä tilanteissa. Ja niin kuin sanoinkin, niin hyvin monimuotoisia ne epäilyt. Ja sitten tämä on yksi ehkä semmoinen aika leimaavakin piirre tässä. Näin tämä mun analyysiäkin ohjannut sillä tavalla, että aika moni näistä on jotenkin osa semmoista hyvin monenlaisten viranomaisprosessien ketjua, eli siinä on ollut jo monenlaista vuosien ajan kenties jo hyvin semmoisia haastavia tilanteita, huoltoriitoihin liittyviä asioita, voi olla lastensuojeluasiakkuutta, voi olla montaa muuta viranomaisten toimintaa ja sitten se rikosepäily tulee siihen vähän niin kuin päälle vielä sitten, eli ne on voinut olla vuosien kestoisia. Ja sitten ihan nämä rikostutkintaprosessien kestot, mistä nämä vanhemmat kertoo, niin vaihteli muutamasta viikosta reiluun vuoteen. Eli sillä tavalla myös hyvin erilaisella aikajanalla on siinä sitten perheet liikkeellä. Mä rakensin tämän reilu viikko sitten, oli tuo THL:ssä semmoinen viiveseminaari, missä keskusteltiin nimenomaan näistä rikostutkintaprosessien kestoista, niin rakensin tämmöisen siihen. Tämä ei ole nyt ihan mun valmista analyysiä, mutta että ehkä kuvaa sitä, miten vanhemmat kertoo nimenomaan niistä viranomaisprosesseista. Että mun aineiston pohjalta niin tein tämmöisen hyvin korkean jaottelun, eli silloin kun kyseessä on tämmöinen vakavampi rikosepäily, yleensä seksuaalirikos, se epäily on jotenkin selkeämmän oloinen ja siinä on tiedossa, ketä epäillään. Ja usein siinä sitten lapsia epäilty myös erotetaan jonkunnäköisellä suosituksella tai lastensuojelun toimenpiteellä. Ja nämä oli yleensä sitten myös kestoltaan huomattavasti nopeampia nämä tämmöiset prosessit. Kun sitten taas tämmöiset lievemmät, ne oli yleensä sitten näitä kuritusväkivaltatapauksia, eli ne on niin kuin rikosasiana lievempiä, niin niissäkin se saattoi olla se epäilyn luonne aika selkeä, ja yleensä pystyttiin nimeämään sekin, että kuka se tekijä on, että oliko se molemmat vanhemmista tai toinen. Mutta niissä sitten se tilanne sieltä lastensuojelun kannaltakin katsottuna on hyvin toinen, eli yleensä niissä sitten lapsi jatkaa perheessä ihan samanlailla elämäänsä, vaikka siinä olisi vanhemmat epäiltynä sit lapseen kohdistuneen rikokseenkin. Ja näissä ne prosessit näyttäytyy aika hitailta, eli siinä on se käppi sitten siinä kohden, että ne jää usein sinne poliisin pöydällä ihan sen priorisoinnin vuoksi, että niitä ei kerta kaikkiaan vaan kaikkia ehditä tutkia niin nopeasti. No sitten tämä kolmas sarake on sitten ehkä se semmoinen, mistä tuossa äsken mainitsin, että semmoiset niin monimutkaiset, missä se koko epäilty teko saattaa jäädä hyvin epäselväksi, että onko tässä nyt ylipäänsäkin kyse lapseen kohdistuneesta väkivallasta vai jostakin muusta semmoisesta epämääräisemmästä huolesta, esimerkiksi toinen vanhempi toista
vanhempaa kohtaan esittää ehkä jotain huolenaiheita, että lapsi oireilee tai reagoi jollakin tietyllä tavalla. Mutta siinä ei oikein pystytä sitten rikostutkinnallisesta näkökulmasta sanomaan, että kuka tässä nyt olisi edes epäilty, kun ei oikein edes tiedetä, että onko tässä mitään, mitä epäillä rikosta. Ja siinä myös sitten ei semmoisia viranomaistoimia ryhdytä yleensä, että lapsi erotettaisiin jostakusta henkilöstä, kun ei oikein ole varmoja, että onko siinä mitään syytä sellaiseen toimenpiteeseen, mikä sitten taas toisaalta asettaa tämän huolen nostavan vanhemman ehkä sellaisen hekokisen hyvin vastuuttavana tilanteena, että me ollaan nyt sitten vastuussa siitä lapsesta, kun viranomaiset ei oikein ota tässä kohden vastuuta. Ja nämä olivat myös aika hitaita prosesseja sitten juurikin varmasti sen epäselvyyden ja epämääräisyyden vuoksi, että onko tässä nyt rikostutkinnan paikka ollenkaan vai ei. Mutta tosiaan tämä on hyvin tämmöinen karkea jaottelu ihan tuon mun oman aineistoni pohjalta, että sillä tavalla en nyt uskalla sitä tässä kohden kauheasti yleistää, mutta tähän vielä ehkä yritin sitten kiteyttää sen, että mikä nyt sitten toimii näiden vanhempien kertoman pohjalta. Eli jotenkin mä tulkitsen sen niin, että se viranomaiskoneisto tuntui toimivan ehkä parhaiten näissä tilanteissa, jossa oli hyvin vahva tai semmoinen selkeä se rikosepäily, että silloin ehkä ne toimijoiden niin kuin tehtävät oli selkeämpiä, eli se rikostutkinta pyöri siellä ja sitten toiset viranomaiset pystyivät ehkä myös paremmin sitten asettamaan itsensä siihen prosessiin. Ja se jotenkin mun mielestä kans ihan voisin sanoa, että se toimi niissä tilanteissa, että silloin kun se epäily oli vakava, niin niitä kyllä sitten priorisoitiin, että ne käynnistyi hyvin nopeasti, se asia selvisi nopeammin, ne lapset ja vanhemmat pääsi siitä tilanteesta eteenpäin, eli se asia tuli selvitetyksi ja sitten pystyttiin tekemään jatkohoitotoimenpiteitä, suunnitella tai antaa jo tukitoimia tai pohtia sitä jatkoa, että se helpotti sitä vanhempien kuormaa hyvin paljon, kun se eteni nopeasti se prosessi. Ja sitten mä kuulin sieltä aineistosta myös sellaista, että jo tämmöinen niin kuin moniammatillisuus oli monilla aika semmoinen itseisarvo, että jotenkin tuotti sitä, että no se oli vakuuttavaa, kun siellä oli monen ammattikunnan edustajia ja jotenkin luotan enemmän, että siellä tehdään yhdessä arvioa, että se ei ole jonkun yhden työntekijän harkintavallan alla, että mitä tässä nyt tapahtuu, että se tuntui olevan semmoinen yksi niin kuin positiivinen tekijä näille vanhemmille, että jotenkin se luottamus oli ehkä korkeampi. Ja ehkä nyt sanoisin vielä sen, että myös se poliisin ja lasten oikeuspsykiatrian yksikön yhteistyö näytti aika toimivalta näissä tilanteissa erityisesti, missä oli semmoinen selkeämpi rikosepäily. Että se tutkintaprosessi, niin kuin se osio suju ja se yhteistyö, vanhemmat kertoi siitä jotenkin sillai positiivisesti ja ne kokemukset oli hyviä. Ja myös tästä ammattitaidosta, niin jotenkin siitä tutkinnallisesta osaamisesta ja erityisesti niin kuin se lapsen oikeuspsykologisen haastattelun toteuttaminen, niin niistä tuli vanhemmilta kauhean hyviä kokemuksia, että he koki, että lapsi on otettu kivalla tavalla vastaan ja jotenkin uskottiin siihen, että täällä on ammattilaisia, jotka osaa hoitaa tämän, että monet vanhemmat ei edes halunnut nähdä sitä lapsen tallennetta, vaikka heillä olisi ollut oikeus siihen. He vaan totesivat, että ei mulla mitään tarvetta niin nähdä sitä, että mä luotan, että se on oikein ja asianmukaisesti toteutettu. Et nämä olivat ehkä semmoisia, mitä poimin, että mitkä nyt erityisesti tämän mun aineiston pohjalta toimii. Ja mikä ei toimi lista on ehkä vähän pitempi, mutta sitäkin sekavampi. Että ehkä nyt sanoisin tämän aineistoni pohjalta, että just nämä, toisaalta nämä perheen sisäiset kuritusväkivaltaepäilyt, tämmöiset lievät epäilyt ja sitten toisaalta nämä tämmöiset rikosluonteisesti epäselvemmät tilanteet, niin ne niin kuin haastaa näitä viranomaiskäytäntöjä, että kuka siinä niin kuin ottaa sen kokonaisvastuun, ottaako sitä kukaan ja toisaalta sitten siinä tulee myös puutteita vanhempien kertomana siinä viranomaisyhteistyössä, että tieto ei ehkä ihan liiku viranomaiselta toiselle eikä varsinkaan sitten enää sinne perheeseen ja näyttäytyy, että ne toimenpiteet ja prosessit on pirstaleisia ja eriaikaisia, että sieltä vähän niin kuin kuulen sen sellaisen, että semmoinen aito yhteistyö sieltä ehkä myös sitten viranomaisten väliltä puuttuu tämmöisissä tilanteissa. Ja yksi semmoinen iso asia, mitä muutamat vanhemmat nosti, oli semmoinen, että sit just jos ei tullut niitä linjauksia viranomaisilta niistä tapaamisista ja yhteydenpidosta, niin kuin toisen vanhemman epäilyn
vanhemman ja lapsen välisistä tapaamisista, niin se jotenkin kuormitti sit näitä vanhempia, että he koki sen oman vastuunsa siinä aika isoksi ja kokivat, että heidän ei kuulisi tämmöistä ehkä tarvia ottaa tässä tilanteessa. Ja yksi semmoinen, mitä myös tuli näissä tämmöisissä monimuotoisissa sekavissa tilanteissa, niin vanhemmat kuvasivat sitä, että lastensuojelussa ei ehkä niin kuin tunnisteta esimerkiksi tämmöistä lähisuhdeväkivalta-ilmiöä, että saatetaan, niin kuin, jos siinä vanhempien välillä on ollut väkivaltaa, he kertovat siitä itse, niin jotenkin sitä ei ehkä tunnisteta. Ja sitten se näkyy myös tässä lapsen prosessissa, että heiltä edellytetään kummallisen paljon vastuuta, vaikka heillä on tausta väkivallan uhrina tämän epäillyn vanhemman taholta. Ja tuonkin mä jo ehkä sanoin, mutta ehkä vielä lähihuoltajat koki semmoisena kuormana, että tosiaan, että heillä on yhtäältä vastuu siitä lapsen turvallisuudesta ja toisaalta heidän pitää olla aktiivisesti mukana siinä tutkintatoimien mahdollistamisessa ja toisaalta heidän pitää myös ottaa vastaan sitä lapsen oireilua ja koettua, että siinä on aika iso kuorma heidän päällään. Ja ehkä se, niin kuin se lapsen ja perheen näkökulma, että jos se tutkinnallinen puoli tuntuu olevan paremmin kasassa, niin se ehkä tuntuu, että se näiden vanhempien kertoman pohjalta vähän niin kuin on hajanaisempaa ja sattumanvarasta, että siellä oli hyviä kokemuksia, mutta sitten ei niin hyviä. Ja se ei, en oikein osannut ainakaan yhdistää, että se olisi jostain tietystä asiasta kiinni, vaan se enemmän vaikutti olevan joku paikallinen käytäntö tai muuten vaan siinä tilanteessa sattui olemaan, että sieltä tuli hyvää tai ei niin hyvää apua ja tukea. Että semmoista systemaattisuutta en siinä ehkä niin kuin semmoista löytänyt, mikä on sitten ehkä aika eriarvoistakin. Et erityisesti se tutkintaprosessin aikainen apu ja tuki ja sitten kaikki tiedonsaanti ja ohjeet ja neuvot, niin ne oli tämmöisiä aika sattumanvaraisen oloisia. Tässä on pari sitaattia, ne on molemmat aika pitkiä, mutta jätän ehkä ne teille nyt siihen itsellenne luettavaksi. Toisessa vanhemmalla on useiden vuosien takainen prosessi taustalla, jossa hän kokee, että lastensuojelu ei ole osannut puuttua siihen tilanteeseen, että nyt ollaan sitten rikostutkinnan äärellä, kun lastensuojelusta ei ole saatu aikaisemmin sitä apua, eikä ole jotenkin osattu pysähtyä sen asian äärelle, ja että nyt ollaan vakavien asioiden äärellä, kun ei ole silloin jotenkin kuultu sitä hänen tuottamansa hätää, ja lasten oireilua ei ole nähty. Ja toinen toteaa sitten ehkä, että se kokonaisvastuu puuttuu, että nämä pelskuukelit ei niitä kiinnosta, että ne vaan niin kuin kaikki pyörii tässä, mutta kukaan ei ota sitä kokonaisvastuuta. Ja ihan nopeasti kokosin pari käytäntösuositusta. Et mä ajattelin, että kyllä se on se resurssointi ja sitten semmoinen rakenteellinen organisointi, että niihin epäilyihin päästäisiin matalalla kynnyksellä ja moniammatillisesti pohtimaan niitä jo varhaisessa vaiheessa ja olisi sitä konsultaatioa ja toisaalta se, että ennaltaehkäisy siihen, että tunnistettaisiin näitä tämmöisiä niin sanottuja kumuloituneita ongelmia ennen kuin me ollaan rikostutkinnan äärellä. Mutta siinä oikeastaan se, mitä halusinkin sanoa. Kiitos.